todella fiiliksiä tällä hetkellä? Ihan sairasta. Vau. Jutellaan Suvin. Suvin kaverit on täällä. Onks tää se rytmiryhmä, jonka kanssa te käytte ulkona? Joo. Oh. Ihana. Oi ei. Sua ei varmaan hirveästi harmita, että et voittanut, koska olet niin onnellisen oikeesti oloinen. niin siisti. Mulla on jollekin, mä en muista kenelle. Veera, tää on sulle. Annetaan se Veeralle kohta. Suvi, hei, miksi sä luulet, että yleisö on pitänyt sit noin kauan tällä talossa? Kun mä oon aiheuttanut niin paljon tuolla ongelmia, mä oon valittanut koko ajan. Anteeksi. Ai senkö takia ne on halunnut pitää sut siellä? Joo, mama. Oot se varmaan ollut kivakin välillä. Suvi, mitä tästä eteenpäin? Onko sulla tulevaisuuden suunnitelmia tiedossa? Mä rupean varmaan suuntaan uudelle uralle, koska mä veikkaan, että mulla ei ole enää asiakkaita. Mahtavaa. No, mietitään sitä myöhemmin. Kiitoksia paljon. Onneksi olkoon loistosuoritus. Everyday.fi tarjoaa häädetyille arkeenpaluun rahaa ja osoitteesta sub.fi kautta Big Brother. Sieltä löytyy ohjeet, että miten arkeenpaluun rahaa äänestetään. Nyt talossa on enää jäljellä 2 finalistia, Janika ja Mikael. Kumpi heistä voittaa? Kumpi on asunut talossa 104 päivää voittaakseen 50 000 euroa? Nyt ei otetakaan taloyhteyttä, vaan lähdetään hakemaan finalistit ulos talosta. Moro. Moi. Vitsi, mä haluaisin nousta, mutta ei mun jalat toimi. Ei pystykään vaan Istukaa siitä siinä. kaikessa rauhassa. Ai sä oot Susanna. No niin. Joo, moi. Moi. Mä oon Mikael. Mikä fiilis? Moi. Jännittää. Se on semmonen homma nyt, että teitä on enää 2 täällä jäljellä. Katsojat on päättäneet, että jompikumpi teistä voittaa Big Brotherin 2011. Oletteko te valmiita lähtemään tonne yleisömylvinnän eteen? Joo. Onko Janikakin valmis? Jättäkää mikkipussukat tänne ja lähdetään tonne ulkomaailmaan. Yes! Ihan hyvästellä talo. Saatte sanoa hyvästi, että No nyt mä käyn siellä fucking lintuhäkissä. hei, Mikael. Joku roti. Mikael, hei. No niin. Yksi alkaa kikkailee heti täällä. Käännetään. Vitsi. Kuka se tuli päälle? Korso! 15 viikkoa Big Brother talossa. 104 päivää. Melkein 2500 tuntia. Noin 1,5 miljoonaa minuuttia. Tuon ajan te olette odottaneet tätä hetkeä. Mikael ja Janika. Jompikumpi teistä on voittaja. 23 asukasta kauden aikana. Te 2 olette jäljellä. Katsojat ovat tehneet päätöksensä. Big Brother 2011 voittaja on... Polvet koukkuun. Janika!
tänne. Ei mitään hätää, ei hätää. Näin. Mennään sinne päin vähän. Yes. Onneksi olkoon. Pystytkö sä puhumaan mitään, jos mä kysyn sulta jotakin? Haluatko kiittää äänestäjiä? Kiitos. Janika, sä pistit kaiken peliin tuolla talossa. Mitkä sulla on fiilikset tällä hetkellä? Mä oon onnellinen. Onnellinen, se on oikein. Meidän voittaja ei ihan hirveästi pysty mitään sanoa, niin mitä mieltä sä oot, Mikael? Menikö voitto oikeaan osoitteeseen? Meni. Ei mennyt! Ketä sä, Janika, haluaisit erityisesti kiittää tästä voitosta? Tai kenen ansiota se oli? Mun äidin ja mun ystäviä, ketkä on pitänyt mun pienistä hyvää huolta. Mikael, asuitko talossa 15 viikkoa turhaan, kun voitto ei tullut sun kohdalle? Ai mitä? Että asuitko talossa 15 viikkoa turhaan, kun voitto ei tullut sun kohdalle? Todellakin asuin. Hengitellään vähän aikaa ja katsotaan toi lopullinen äänestystilanne, että miten se oikein jakautuu. %63 oli ero Janika ja Mikaelin välillä. Ja Janika, sä olit tuolla ykköspaikalla koko ajan. Kiva. Ja tietenkin se kaikkein tärkein. Suomen 7. Big Brother-voittaja saa 50 000 €. Onneksi olkoon, Janika! Ja eka kertaa Suomen Big Brotherin historiassa myös toiseksi tullut asukas palkitaan. Ostosraha.fi tarjoaa, Mikael, sulle 5 000 €. Bileet pystyyn! Janika, osaatko sanoa, että minkälaiseen tää 50 000 €, mihin sitä niin laittaisi tuhlaten sitä rahaa? Ensimmäisenä mä maksan mun pomolle velat, koska se on rahoittanut mun lasten elämää tämän koko ajan, tämän koko 3,5 kuukautta, kun mä oon ollut tuolla. Ja tehnyt myös tämän mulle mahdolliseksi. Ja sit mä ostan mun kullamurille jotain kivaa. Ja mullekin. Oikein. Loistavaa. Huikeeta. Tässä on Suomen 7. Big Brother-voittaja Janika. Ja näin 7. kausi huipentui. Ja nyt tietysti juhlitaan. Voittaja, finalistit ja kaikki asukkaat. Me lähdetään tietenkin Mikonkadun Amarilloon. Nyt on aika nostaa malja. Me kiitetään teitä katsojia ihan hurjasti ja suurin kiitos kuuluu tietysti näille uhkarohkeille asukkaille, joita ilman tämä kausi ei myöskään olisi ollut mahdollinen. Hieno Big Brother-kausi sai aivan mahtavan päätöksen. Kyllä, ja talossakin on tällä hetkellä aika hiljaista, mutta kannattaa laittaa 247 päälle, niin siellä näkee, että kuinka valot sammuvat. Ja olikos meillä joku salaisuus, mikä meidän piti vielä paljastaa? Oletteko te valmiita kuulemaan tämän kauden viimeisen salaisuuden? Joo. Salaisuus on se, että Big Brother jatkuu myös vuonna 2012. Silloin nähdään!